Kyllä mä niinku väitän, että jos sä myyt itse ja sä et ole niinku myynyt aikaisemmin kämppiä ja sulla ei ole kauheasta aikaa, niin kyllä sä menetät siinä rahaa vaan. Monesti se palkkio korreloituu siinä, että jos se 10 000 on palkkio, niin hyvin monesti välittäjä voi saada 10 000 enemmän hinnasta. Plus mulla on niinku aikaa vastata puheluihin, näyttää näyttöjä, sopia ja niin poispäin. Kun mä tiedän esimerkiksi, jotkut ei saa edes vuokra-asuntoa vuokrattua, kun joku laittaa viestiä ja vastaa seuraavana päivänä ja se vuokralainen on jo valinnut toisen kämpän. Okei, sitten ajatellaan, että no ostajahan maksaa tämän 10 000. Mutta sitten taas toisaalta, jos se tyyppi myisi itse kämpä, niin todennäköisesti olisi niin ylihinta, niin ne ei pääsisi ikinä siihen niinku yhteisymmärrykseen, koska se ei osaa hinnoitella sitä. Tai sitten se ostaja ei edes ostaisi sitä kämppää, koska moni katsoo, että tämä myy itse tätä kämppää. Miten se on hinnoitellut sen? Siinä on se luottamuspula. Okay, plus okay. Sitten juridinen pula, että totta kai hyvässä markkinassa mitä tahansa laitat, niin kyllä joku ostaa sen. Mm. Mut